Moikka! BenTV tässä ja tiedäksä, ollaan tosi kesäisissä merkeissä. Niinpä mä lainasin taas Sasin Kimmolta nämä purkkarit. Ja Kimmohan on hommannut ne Kirpputorilta 14 vuotta sitten ja mä aina kesäisin lainaan niitä Kimmolta. Sen verran politiikkaa, että jo ennen tätä koronakriisiä Marinin, tai sanotaan nyt sitten Rinteen Marinin hallitus tuli tunnetuksi siitä, että ne oli erittäin hyviä jakamaan miljoonia hyviin kohteisiin. Mutta se, millä ne miljoonat piti tienata, eli työllisyysasteen nostaminen ja kasvun tukeminen, niin kaikki ne päätökset lykättiin eteenpäin. Sitten tuli koronakriisi ja miljoonat vaihtui miljardeiksi. Eli hallitus toi 5,5 miljardin euron lisäbudjetin ja taas sinänsä hyviin kohteisiin. Mutta kaikki ne päätökset, joilla olisi työllisyysastetta nostettu, tuettu talouden kasvua, puhumattakaan, että kestävyysvajetta olisi pidemmällä aikavälillä kurettu umpeen, kaikki ne päätökset lykättiin eteenpäin. No mitä sitten syksyllä, kun pitää tehdä budjettia vuodelle 2021? Jatkaako keskusta Marinin vasemmistohallituksen vasemmistolaisen talouspolitiikan tukemista? Se on suuri ja hyvä kysymys, koska osa keskustalaisista tietysti ymmärtää, että ei tässä ole heidän kannaltaan mitään järkeä. Tuetaan velanottoa, tuetaan vasemmistolaista talouspolitiikkaa, ei tietoakaan työllisyystoimista, ei tietoakaan talouden kasvusta. Ja tämä on johtanut siihen, että puheenjohtaja Kulmuni ja valtiovarainministeri Vanhanen ovat nyt virittäneet, näin voi sanoa, tikittävän aikapommin pääministeri Marinin pöydän alle. Eli keskusta on ilmoittanut, että hallituksen on kyettävä syksyn budjettiriihessä tekemään niitä välttämättömiä päätöksiä, joilla tuetaan työllisyysasteen nostamista, tuetaan talouden kasvua ja pidemmällä aikavälillä kurotaan umpeen kestävyysvajetta. Nämähän on päätöksiä, jotka edistäisivät esimerkiksi paikallista sopimista, edistäisivät työnteon kannustavuutta ja kannattamista ja myös edistäisivät sitä, että työn tarjoaminen olisi aina nykyistä kannattavampaa. Näitä päätöksiä nyt odotetaan ja keskusta on tällaisen aikapommin virittänyt, koska se on antanut ymmärtää, että viimeistään syksyn budjettiriihessä näitä ratkaisuja on tehtävä. Ellei niitä silloinkaan synny, niin silloin se aikapommi tikittävä sellainen, se laukeaa ja se räjähtää keskustan omiin käsiin. Näillä ajatuksilla toivotan teille kaikille oikein hyvää ja rauhallista kesää, eikä tarvitse sitä politiikkaakaan toivottavasti koko ajan miettiä. Moi! Seiden oma kullanmuru tuli moikkaa. Ja Kerttukin tulee Seiden luokse. Moi! Moi! Nyt on koronavirus mennyt sen verran vähin, että nyt saa omia lapsenlapsia ottaa syliin ja halata oikein kunnolla. Moikka!